Tuikka vaan samalla, että kuin aikaisemminkin. Mä oon pelannut Arsenalia. Ei mitään filtteri. Ei mitään filtteri. Saatko sanoa N-sanan? Ei saa sanoa N-sanaa, se on aina tuttu mitä ei saa sanoa. Muuta mä saan bänniä. Niin mä ainakin luulisin. Okei, joku häkkää. Voi vittu. Vittu häkkäri päätti. Meikä pelaa tänään vähän Minecraftia. Hänti on hiljaa. Kuka tulee? Hänti on hiljaa. Miksi Sakka meni heti noin hiljaiseksi? Joo. Onks striiminen päällä? Tai ei, kun tää on video. Mä vaan twiikkaan tästä videosta randomi paskaa. Äijää! Se oli hullu tappaa äijää. Box. Hää? Moi YouTube! Äiti mä twiikkaan. Muistatko kun Sakke teki Fortnite-striimiä? Olihan vitu hullu. Ne oli ihan vitun bängereet. Mä vitun paskoi. Sä olit ihan paska siinä pelissä. Mä halusin tappaa ittenään silloin kun sä teet videoita. Niin mäkin. Jostain kummasesta. Ei oikeesti ollut mikään kummasesta. Ne veetin oli paljon parempia. Veetu Gamer 08. Ei, se oli Veetuska Gamer 12. Mulla on ne live-streamit vielä. Miksi kuollu äijä? No mun puhelimen vieläkin ne live-streamit. Äijä toi jäi. Miks mulla taas RPG? Vittu tulee äyttäminen, tiedätkö mitä äyttäminen on? Voisiko te kuolettaa ja... Vittu, ei siinä. Iväkkis. Miksi mä tein niitä videoita silloin, kun mä olin pieni? Mä twiikkasin ihan vitusti silloin. Mulla oli joku vitu vakava autismi. Äijää. Mulla on miakka. Miksi mulla on miakka? Mitä se on karambitti? Voit sä uploadaa ton video? Totta vitussa mä oon uploadat, tää on nyt vitu hyvä materiaali. Sä et aio leikkaa sitä mitenkään tai Mä en leikkaa sitä mitenkään, mutta sitä alkuun kun mä säädän sen vitu programmin kanssa. Unkut video. Mä jätän joku vitu hullu intro se alku. Joku Here to go! Äijää! Milloin sitten Pokemon Go? Milloin seuraava Minecraft live? Äijä, mä en tiiä äijä. Sulla tehdä TikTokki tolle ja IG-tili ja kaikki tolle. Se oikeas mä twiikkaahan vitusta. Äijää! Äijää! Sä oot nyt tosissaan. Vittu! YouTubea. Mä teen nyt ihan tosissaan YouTubea. Sä menet Tubeconiin Musta tuntuu, että jengi tykkää tämmösestä äijäs vittu pikkukertsu, joka twiikkaa vitusta ja pelaa Robloxia. Hertsugo! Sä oot hiljaa, katsojat ei tykkää susta. Joo, tää on tosiaan kreikkalainen tuo Sakke. Niin. Jalla. Okei, sä oot hauska, kun ei tykkää. Sakke, mä voin leikata ton kun havan pois, jos niinku haluaa. Aistäkää vittu. Äijä, mä twiikkaan ihan vitusti äijä. Niin mitä niitä villagereja sai tekemään seksiä? Onpa heittää niille vähän. Toi oli ihan vitun kärmänen. Mun heittää niille Porkkanaa, mä voisin sit kun mulla on saman tuloja näistä videoista, mä tein nyt jo, että mä tuolle Suomi-tuben miljonäärin, niin joo. heti kun mulla on saman rahaa, niin mä annan teille vähän osaa kato siitä raasta sitten, kun tän heität niin hauskoin vittu. Musta tulee seuraava lakko. No, musta tulee seuraava... Ukin kuumin! Musta tuntuu, että Sakke vois olla lakko mieluummin kun... Ei oo Jertsuko, kun se on Ukin kuumin nyt. Nyt lakkot haimuu. On se mutsu vissiin taimalainen, en mä tiiä. Jere... Iso ääni. En oo perehtynyt lakon pippelin koko. Tyyli Jere, sun pitää olla family friendly vittu. Ei oo vittu, miksi mun pitäis olla family friendly? Koska kumminkin on niitä pieniä katsojia. Soke äitiä ja anna kattoo sun videoita, jos sä No kirjoilet. joo, toi on kyllä totta. Sori Sakke. Sori, äijä! No äiti mä tuikkaan. Oot sä nyt ihan for real, että sä et uploadaa tän video? Totta kai mä uploadan tän. Jumalauta. Ei se haittaa, mä saan bännit ekan videon jälkeen. Varmaan. Vähän Arsenalin. Uutta videojereiltä. Vittu ihan oikeesti. Ottakaa Lopeta mun peruunaa. kiusaaminen vitun irokeesi. No ottakaa peruunoita ja
Tehkää seksiä, vitun Mä sanon orjat. tän sana. No orjat sit on valkoisia, et kaikki on ihan hyviä. Miksi ne ei tee Miksei seksiä? nää tunne? No koska sun rasi. Hei! Miksi ne ei tee seksiä, Jere? Vittu! Hän- Ai jaa. Andy, miksi ne ei tee seksiä? Sitä mäkään ihmettelen. Eikö sun pitää odottaa, että Ai tekee jaa, mä kunnon voittanut seksiä? äijä. Mä heittelen ihan Vittu saatanasta. mä pelaan vittu Roblox Arsenalia. Sun pitää odottaa hetken. En tiedä. Jere, tuu pelaa mun kanssa yksi Roblox-peliä. Älä minä. Tulee. Äh, Mä teen sulla asioita. äh. Äi! Arsenalin pelasta osa 1 vittu. Mä taitelan antaa tolleen. Tuu pelaa tätä Entrance, tähän vituu hyvä peli. Vähän niinku ne mun vanhat videot. Fortnite-pelailua osa 1. Streamin nimi oli Jonne Metsä. No Ei se ollut striimi. Oliks sä et edes ookin ollu siellä. Ei, mut mä tein yhden striimin, jonka nimi oli Jonne Metsä. Et tehnyt. Se oli Jonnet Metsässä oli kun mä, Veeti ja Santeri tehtiin Ai, YouTube-videot ja Jonnet Metsässä. Mä saan vittu olla täällä Ei, mut kattolla mä tein äijä. joskus tätä videoa. Juupa juu. Äijä vaan kopioi meitä, kun me tehtiin ne vitosti YouTube-massiin. Sillä mä haluan tappaa. YouTube-massa. Häh? Mitä sä tarkoitat YouTube-massa, musta mitä teet tän yhtään massa? Me tehtiin varmaan 20 senttiä yhteensä, mutta me ei saatu Äijää! enemmän kuin sää kuitenkin. Niinpä En äijää. järksykaan mä tuun sunkaan pelaamaan. Mitä? Häh? Arsenali Arsenali. oikein tuu vaan. Tuu tiukka tussa. Syrjä. Var. Pelaa mun kanssa tätä peliä. Händi. Mä pelaan Minecraftia. Mä oon siikamampi kuin Mä siinä. sanon händi. Mitä? Älä mene, kun hän tulee pelaa mun kanssa tätä Arsenalia. Tuu pelaa tätä Entrancea. Ei oo, mä en pelaa Arsenalia. Äijä mä twiittaan, äijä! Mä oon ihan tosissaan, mä uploadan tää. Jos te ette oo tosissaan, niin haistakaa vittu. Shoutout Talkoon. Älä sano sitä ääneen, koska katsojat ei tykkää siitä. Saudaut kerran. Mistä katsot On hiljaa. Mä saan kyllä leikata tästä videosta niinku palasia pois. Jos sä Andy haluat niinku editoida, niin saat 5 senttiä tunti. Tuo. Sun pitää ainakin edittää se pois. Sun pitää laittaa siihen sellainen... En jaksa laittaa piip. Se sanoo... Tässä on kirjoiltu jo liikaa. Sellainen, kun se sanoo... Just kun se on sanomassa ne... sen, niin sellainen nee... Sitten vasta. Tiiäks? Ei kun mä leikkaan vaan kokonaan sen pois. Se on hullu transition, vähän kuin Capcutus. Joo. Sulla on ihan saatanan pitkä intro, sellainen 2 minuutin pituinen, mikä sen on kaikki väreiset, en lukenut takana TT ja Jeppus. Just ollaan. Ja sano pim. Voi vittu. Mä saan copyright-strikit loppuun. Mä saan copyright-strikit. Ei vittu! Ei vittu äijä. 10 sekuntia vai 15 sekuntia, kuinka paljon se on, että saa copyright-strikit? Kuinka kauan se on? Onko se 10 vai 15? Mä tiedän. Mun mielestä on vähemmän. Sen mä tiedän. Sen mä tiedän. Niinku ennen käppää. Sen mä tiedän. Niin ei saisi laulaa mitään biisejä tolla, kun siitäkin voi tulla. Tai Eikö muka? Ei. Suomen vuotoisen pilven alla. Vittu tuolla yhdellä on 30 tappoa. Ei jää, Andy, mikä näissä oot? Silvoisin Mä oon sinisillä. Ai ja vitu luusari. Äijä. Ei se kiusata. Ai ja mä kiusaan sua. Ai ja. Äijä. Darkness, impersonating Voisiko joku hittaa tota kerran? Absolute fire, I cannot dance. Hit her from the back.